Joo, kokeillaan, miten tää lähtee paikalta. Nätisti kyllä perhefarmari kiihtyy. Hyvää päivää kaikki. Nyt on vähän kovempi rauta alla, nimittäin on Mersun tommonen Dream Cars Tour täällä menossa. Ja tommonen mustan puhuva AMG Mersu sieltä löytyy ajoon. E63S. Käydään vähän katsomassa, minkälainen laite se oikein on. Mustan puhuva E63 on sarjassamme ei mitään järkeä oleva auto, mutta se on juuri sen takia monen unelma. Taksitolpalta tuttu E-sarjan farmarimersu on saanut AMG:n käsittelyssä sellaisen virityksen, että heikkohermoisempaa alkaisi jo pelottaa. Teholukema 450 kilowattia tai 612 hevosvoimaa ja 850 newtonmetriä vääntöä on totuttu näkemään vain superautoissa. Mutta tämähän on Mersu, ja se on melkein tuikitavallisen näköinen perhefarmari, jonka saattaa asiasta tietämätön ohittaa huomaamatta, että kyseessä on todellinen tehotykki. Musta matta väri ja ärhäkämpi korisarja tosin antavat viitteitä, ettei kyseessä ole ihan hinnat alkaen mallia oleva E200-213. Sisällä on urheiluauton ohjaamo huolimatta ei niin sporttisista lähtökohdista. Ratti on sporttiversio ja siitä saa tosi hyvän otteen. Hiilikuitua on näkyvillä pitkin kojetaulua sekä keskikonsolia ja kyseessä on tosiaankin aito hiilikuitu eikä muovinen jäljitelmä. Mittaristo on Mersun nykytyyliin täysin digitaalinen. Kynnyksessä lukee AMG, ettei kenellekään jää epäselväksi, minkälaiseen kulkineeseen tässä ollaan astumassa sisään. Penkit ovat AMG Performance nimellä kulkevat kuppipenkit, jotka on luonnollisesti varustettu sähkösäädön ja myös lämmityksellä. Takana jatkuu sama mustan puhuva teema ja lisävarusteinen musta sisäkatto vielä korostaa tätä. Nätisti kyllä perhefarmari kiihtyy. Hyvää päivää jälleen katsova yleisö. Meillä on tämmönen perhefarmari täällä nyt koeajossa, niin kuin näkyy, että takapenkkiä löytyy ja vähän pidempää kattoa ja ruumaa siellä takana. Tämmönen Mersun AMG E63S ja sitten oikein mustan puhuvalla mattapintaisella maalilla.
voin kertoa, että ei tarvii ohituksessa paljon odotella, että pääseekö ohi. Aika äkäisen olonen, 4-litrainen turboahdettu V8. Ja sporttialustaa löytyy, pystyy säätämään vaikka millä tavalla. Ja jännä sinänsä, että sitten kun pistää normaali asennolle tuo alusta, niin tällähän pystyy ihan matkakin taittamaan. Ei tarvitse niinku sillä tavalla itsensä piinata siinä, että koskee joka paikka, kun pääsee perille. Mutta sitten sporttiasennossa niin löylyä kyllä riittää ja ei tarvitse tosiaankin odotella sitä, että jäädäänkö kuhnimaan toisen taakse vai ei. Toki sitten pitää vähän katsoa sitten, että miten menee, että kanssa sitten ajelijat vähän tykkää pahaa. Mut joo, hauska laite. Hintakin toki tämmöisellä on sitten vähän enemmän, mutta hauskahan se aina tahtoo vähän maksaa. Tää on kyllä tosi makea laite ja jos oot jollain e-sarjalaisella ajanut, niin kontrollithan onkin hyvinkin tuttuja. Täällähän löytyy ihan läppävaihteisto sen puolesta takana ja tää olisi kyllä varmaan aika hauska peli käydä myös sitten jollain vähän suljetullakin alueella kokeilemassa. Ei paljon nimittäin varmaan tuohon rajoitinta tarvii odotella, että nopeuden rajoitin pamahtaa, mutta Suomessahan sitten ajellaan ihan sääntöjen mukaan ja nopeusrajoitusten mukaan. 7-lovinen automaattilaatikko tekee kyllä nätisti työnsä Sport Plusalle, kun laittaa, niin vaihtaa kyllä niin sanotusti aika romasti, mutta se johtuu ihan siitä, että se löy niinku pykäliä pesää siihen malliin, että niitä ei sitten jäädä pehmyttä odottelemaan, niitä pehmyttä vaihtoa odottelemaan, mutta sillä löydään pykälää sisään niitä, niin vauhti sitten riittää. Sitten normaali asennolla ihan selkeä ero on kyllä tuohon, että nätisti vaihtaa sen puolesta. Penkeistä pitää kyllä antaa plussaa, vaikka onkin tämmönen pikka aika hintellä oloinen selkärakenteelta, sanotaan vaikka näin kauniisti, että on yhtä kuin kukkakeppi, niin penkeissä on tukea. Semmonen, joka on raamikkaampi kaveri, niin saattaa tuntea olonsa kyllä aika ahtaaksi näissä penkeissä, mutta nämä on vähän aina semmoisia valintajuttuja, että joo, nämä on taas niitä autoja, että tämmöisellä satasta ajat, niin voisi melkein sanoa, että koskee ajaa satasta, kun ei tässä oikein niin satanet tunnu mihinkään. Että kyllähän tämä on sinne Saksa autopanolle tarkoitettu, että voi ajaa sitten vähän nopeampia siirtymiä, ei tarvitse odotella, että mikään niinku, jos mennään vaikka parista kilometriä, niin se sitten aika monesti taittuu tunnissa. Joo, kokeillaan, miten tää lähtee paikalta. Äkäisesti lähtee muuten paikalta. Kiitos katsomisesta! Jos pidit videosta, niin paina tykkää nappia ja tilaa ihmeessä kanava. Se on merkki minulle, että olen oikealla tiellä näiden videoiden teossa. Video kannattaa myös pistää jakoon, niin muutkin tietävät tästä kanavasta ja samalla laitetaan sanomaa autoista kaikille jakoon.
Mikäli joku asia jäi mietityttämään, niin pistä ihmeessä kommenttia alle.